6. Huomenna mulla alkaa koulu 9, mutta mun 9 bussi tulee sinne liian myöhään, joten mun pitää mennä jo 8 bussilla koululle. Ja mulla on ekalla tunnilla äikän koe. Ja sit mulla on vielä tänään ekalla tunnilla 1 kemian testi vissiin. Mutta joo. Siis mun napakorulla on joku ongelma. Siitä tuli eilen ja tulee nyt verta ja niinku jotain nestettä. Mä en tiedä mitä mä tein sille. Mä oon puhistanut sitä semmosella jollain liuuksella. Ja mulla on siis ollut se nyt jonkun vuoden. Ja se niinku oli nyt tosi hyvä ja siinä ei ollut mitään. Mutta nyt sille tapahtui jotain, se vaan niinku turpos. Ja se tulee jotain juttua sisältä. Mä teen mulle aamupalaa ja keitän kahvia. Päivän tärkein osa. No niin, pääsin koulusta. Ja täällä nyt sataa, mutta mua väsyttää ihan sikana. Ja mulla on nälkä. Ja mun pitäisi selvitä vielä tänään salille tekemään yläkroppa. Niin pitää nyt hetkeksi mennä levähtään kotiin ja syömään jotain ja keräämään energiaa ja sit mennä sinne. Mutta meni muuten äikän koe. Äikän koe meni tosi hyvin, ainakin toivon. Ja kemian testi. Yes. Ai niin, pitää ottaa kreatiini.
go! Paitsi että mun pitää syödä eka jotain, niin mä saan vähän energiaa, niin joku nopea pre-workout. Niin että nyt menen kotiin ja teen mun iltapuuron, koska se on mun lemppari ja en oo syönyt sitä pitkään aikaan. Ja pitää tehdä läksyt. Tää nyt on Winterpaketin unboxaus. Tänne siinä 2 treenipaitaa. Miten tää pitäisi saada niinku järkevästi? Ehkä näin. Okei, kohta käy jotain. Ja toivottavasti mä en nyt avaa mitään äitin pakotteista. Sellainen näköjään. Ei. Voiko tää nyt olla semmoinen? On. Joo, hyvä. Tämmönen I can, I will. Hei, tämähän on oikeasti kiva. Ja sitten vielä teepaita. Okei, pitää kokeilla päälle. Wow! Vittu, onko tässä... No, tässä ei vissiin oo niitä logoja. Ne on niinku tossa. Tälleen. On kyllä kiva. Ja sit mä kokeilen vielä tota. No niin, nyt on myös toinen. On kyllä tosi bangerit. Tykkään. Okei, nyt mä tarvin iltapalaa. Okei, mä nyt siis söin mun iltapalan ja mä käyn nyt nopeasti suihkussa. Mä en kyllä pese mun hiuksia nytten, mut mä pesen niinku mun kropan. Ja sitten mä vaan teen mun iltatoimet. Ja mun pitää tehdä vielä läksyt ainakin. Matikaläksyt pitää tehdä. En tiedä, muista. En oo ihan varma mitä mulla on huomenna. Sitten mä menen nukkumaan. Mä oon niin väsynyt.